No niin, oikein hyvää maanantaita kaikille vaan ja tervetuloa tämänkertaisen videopostauksen poriin. Ja tällä kertaa taas maailmalla tapahtuu kummia, tai lähinnä Suomessa. Niin kuin Lahden seudulla Sarja Raiska ja Rauno Ruuhijärvi sai 5 vuotta ja 6 kuukautta vankeutta. Tämä kaverihan siis autolla kyyditsi naisia, otti tuolta tienposkesta kyytiin. 3 naista kerkis hoitelee tämä äijä. Eli tämä äijä hän on itse syntynyt vuonna 1957. Nämä uhrit oli 27, 28 ja 50-vuotias nainen. Ja yksi näistä naisista sitten onneksi onnistui painamaan auton rekisteri kilvet mieleen tästä huolimatta, että oli tämä vaikea traumaattinen kokemus. Kyllä tämä on aika sairasta tämä. Kyllä tämä Rauno pitää saada kolmososastolle kyllä. Kyllä Raunolta pitää munat leikata heti ensimmäisenä pois. Se on niinku tämmöiset tekijät hän uusia tekonsa, se on ihan varmaa. Tämä on vielä tämmöinen sarja raiskaaja, niin kyllä tulee uusimaan tekonsa. Kyllä toi niinku, että kun raiskataan muuta, niin kyllä se on niin raukkamainen teko. Se on todella raukkamainen teko, että ei niinku mitään, tää on niinku todella paha. Todella paha. Jokainen voi kuvitella omalle kohdalle, kun väkisin otetaan, niin kyllähän siitä seuraa. Ei toi 5 vuotta ja 6 kuukautta on aivan riittämätön tuomio. Ei toi niinku, tosta jää elinikäiset traumat ja pystyykö enää sitten parisuhteeseen tai mitään muuta. Kyllä toi on niin sairasta touhua. Mä en ymmärrä, eikö tommosiakaan voida niinku parantaa. Luki sitten vaikka niitä kuuluisia vanhoja miesten lehtiä tuolla jossain sitten omassa kiviseinien sisässä niin, että kukaan ei näe tai mitään muuta. Mutta toi, että pitää autolla oikein kytätä, ketä otetaan niinku kyytiin ja sitten niinku väkisin makuutetaan, niin aika raukkamaista toimintaa sanon minä. Tämä videohan pitää ehdottomasti levittää, että tämä tiedetään tämä tyyppi. Koska tämmöinen tyyppi, mitä vähemmän se on mediaa huomiota saanut, niin sitä helpommin se pystyy uusimaan nämä tekonsa. Että tätä kaveria kyllä kannattaa varoa. Joo, ei peli ei kyllä vetele. Toivottavasti tämä nyt loppuu tämän Raunon kohdalla, tämä sikailu ja kauhea käytös. Niin toivottavasti kaveri saadaan kuriin ja toivottavasti tämän videon levittäkää nyt sanaa ja tätä videoa. Meinaa, tämä on niin kauhea teko, että tämä oli pakko ottaa tähän heti viikon alkuun. Videopostauksen aiheeksi, koska kyllä nyt on niin vakava aihe taas kyseessä, että ei voi käsittää. Ei missään nimessä. Se ei voi käsittää eikä voi hyväksyä. Kyllä on niin kauheita tekoja taas tapahtuu. Mut toivottavasti nyt muutkin tämmöiset, ketkä on yrittänyt tämmöistä tehdä tai harkinnut, niin toivottavasti nyt perääntyy tästä hommasta. Meinaan se on kyllä merkitty mies sen jälkeen. Ja sitä paitsi siellä vankiloissa varmaan on semmoisia, kun ne tietää syyn. Jos se menee vielä semmoiseen paikkaan, tietää syyn, mitä se on tehnyt, niin se voi olla. Se voi olla, että siinä käy hyvin nopeasti kalpaten. Mutta ei muuta kuin oikein hyvää viikonjatkoa kaikille ja hyvää toukokuuta. Toukokuun ensimmäistä maanantaita kaikille. Isot kiitokset kaikille tilaajille. Ja muistakaa levittää sana. Tilatkaa kanavaa, peukuttakaa, kommentoikaa. Oikein hyvää viikkoa kaikille näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.